Hei. Tällä videolla puhutaan sitten, miten tämmöinen elintason nousu ja teknologian kehitys on vaikuttanut meidän työaikaamme ja vapaa-aikaamme. Seuraavassa kuviossa, joka on napattu oppikirjasta, on itse asiassa tämän taloushistoriatsijan Robert Vogelin esittämä kuvio, jossa verrataan työaikaa ja vapaa-aikaa. Ja tässä on kolme eri vuotta mukana. Täällä on 1880, 1995 ja sitten on ennuste hieman tulevaisuuteen vuoteen 2040. Ja täällä näiden palkkien keskellä oleva punainen palkki kuvaa työaikaa, joka on laskenut ajan myötä ja odotetaan edelleenkin laskevan. Vihreä palkki on vapaa-aika, joka on noussut huomattavasti. Ja nyt sitten ehkä voidaan miettiä, että miksi sitten näiden kahden palkin summa sitten kasvaa ajan myötä, tai sinisellä värillä merkitty käytettävissä oleva aika on kasvanut ajan myötä, koska tietenkin meillä kaikilla on 24 tuntia vuorokaudessa aikaa, ja siihen ei teknologinen kehityskään pysty sitä muuttamaan. Mutta tässä onkin, Vogel on ottanut tässä koko eliniän ajalta tuntikertymään, että kuinka paljon ihmisellä on koko odotettavissa olevan elinikänsä aikana keskimäärin käytössä aikaa ja kuinka se jakautuu työ- ja vapaa-ajan kesken. Eli tuo sinisen palkin kasvu viittaa siihen, että meidän elinikämme on kasvanut huomattavasti vuodesta 1880. Ja tässä on kaksi tekijää sitten, että minkä takia vapaa-aika on kasvanut hyvinkin huomattavasti, on se, että työaika on lyhentynyt ja toisaalta sitten tämä käytettävissä oleva aika on myöskin kasvanut huomattavasti paremman terveydenhuollon myötä ja kasvavan eliniän odotteen myötä. Eli tietenkin sitä käytettävissä olevaa aikaa vapaa-aikaan on paljon enemmän käytettävissä nykyisin lapsuudessa kuin mitä oli runsas 100 vuotta sitten, ja tietenkin myöskin eläkeläisenä on enemmän käytettävissä vapaa-aikaa. Eli siellä on myöskin merkittävä tämmöinen vapaa-ajan kasvu, mikä tietenkin ajatellaan, että se lisää tämmöistä ihmisten hyvinvointia. No, seuraavassa kuviossa sitten myöskin oppikirjan perusteella tarkastellaan niin pidemmällä aikavälillä, miten työaika on kehittynyt eri maissa viimeisen 100 vuoden aikana suunnilleen, eli vuodesta 1900 vuoteen 2000. Valitettavasti ihan viimeisimmät vuosikymmenet ei näissä kuviossa ole mukana, eikä myöskään Suomi ei löydy täältä. Mutta jos verrataan näitä kuviossa tarkasteltuja maita, niin varmasti Suomenkin kehitys on hyvin, hyvin vastaavalla niin kuin muualla Euroopassa. Eli täällä kuviossa tosiaan, tässä on kaksi kuviota, vaaka-akselilla molemmissa kuvioissa menee aika, eli vuosiluku, ja pystyakselilla on vuosityöaika tunteina. Eli tässä huomioidaan sekä työpäivän pituus että myöskin vuosilomat. Eli kuinka monta tuntia vuodessa keskimäärin työntekijät tekevät. Ja vasemmanpuoleisessa kuviossa A on mukana kuusi Euroopan maata, mukaan lukien Ruotsi. Ja sitten kuviossa B on sitten globaalisti suuria maita, kuten Yhdysvallat, Japani, Australia, Kanada. Iso-Britannia löytyy molemmista kuvioista. Iso-Britannia on tuommoinen tumman sinisellä merkitty kuvio, että se auttaa ehkä vertaamaan noita kahta kuviota toisiinsa. Koska jos me kaikki 11 maata laitettaisiin samaan kuvioon, niin sitten sieltä ei enää erottuisi yksikään maa oikein kunnolla. Mutta tosiaan pitkän aikavälin trendi näyttää olevan ihan kaikissa maissa se, että vuosityöaika on laskenut varsin selkeästi. Et pientä tämmöistä tilapäistä heilumista täällä näkyy. Esimerkiksi tuolla toisen maailmansodan aikana ja sen jälkeen on tullut joissakin maissa hieman nousua taaskin.
ihan tuossa 2000-luvun lopulla esimerkiksi Yhdysvalloissa on sitten lievästi tuo työaika kasvanut myöskin, eli ihan tasaisesti laskeva tämä trendi ei ole, mutta kuitenkin pitkällä aikavälillä niin selkeästi toi työaika on vuosityöaika on selkeästi laskenut, mikä sit lisää sitä ihmisten vapaa-aikaa. No, täällä nähdään Euroopan maista kaikkein korkeimmalta tasolta, tuolla 1900 lähti Ruotsi, ja sitten tuo mustalla katkoviivalla on merkitty Alankomaat. Niin sitten tuossa vuosisadan aikana Alankomaat on itse asiassa erottuu sitten täällä viimeisenä vuonna kaikkein alhaisimman vuosityöajan maana. Huomatkaa nämä mittaasteikot, eli täällä Oriko ei mennyt nollaan, vaan täällä on 1000, eli se tavallaan havainnollistaa näitä eri maiden eroja, mutta sitten toisaalta nämä suhteet ei kuitenkaan tarkoita, että tuo työaika olisi ikään kuin puolittunut, vaan se on, no okei, joissakin maissa se on jopa niin kuin puolittunutkin, mutta pitää ottaa huomioon toi mittaasteikko myöskin, eli se ei mennä lähelle nollaa kuitenkaan, vaan edelleen tuolla yli 1000, noin 1500 tunnin vuosityöaikaa on keskimäärin tuollakin esimerkiksi Alankomaissa. Eli olen itsekin Alankomaissa asunut tuossa vuosituhannen vaihteessa ja muistan, että siellä oli tosiaan tämmöiset niin kuin osa-aikatyö, oli paljon yleisempää kuin mitä esimerkiksi Suomessa. Ja tosin täytyy huomauttaa, että siinä ehkä useinkin se osa-aikatyö työssä oli erityisesti naisia tai äitejä, joilla oli pieniä lapsia, johtuen siitä, että esimerkiksi päivähoito on erittäin kallista Alankomaissa. Eli pelkästään sitten tämmöinen työaika ja tulot ei välttämättä se ihan kaikkea myöskään kerro, koska sitten esimerkiksi instituutiot on hieman erilaisia eri maissa. Tämän kuvion tietojen ja yhdistämällä nämä myöskin sitten myöskin tulo- ja varallisuustietoihin tässä kuviossa, joka on myöskin oppikirjasta, on sitten verrattu 5 eri maan tuotantomahdollisuuksien käyriä. Eli tämä kuvio on saatu ihan puhtaasti sillä tavalla, että me saadaan täältä kun otetaan, minkälainen on päivittäinen vapaa-aika tunteina, ja sitten kuinka päivittäinen hyödykemäärä dollareina voidaan arvioida tuolta kansantulon tai bruttokansantuotteen perusteella, niin jokaiselle maalle saadaan tämmöinen piste tänne koordinaatistoon. Täällä on mukana Meksiko, Turkki, Etelä-Korea, Yhdysvallat ja Alankomaat. Ja sitten kun me tässä kohtaa käytetään hyväksi sitä ominaisuutta, että jokaisella ihmisellä on enimmillään 24 tuntia vapaa-aikaa vuorokaudessa, koska sen enempää ei vuorokaudessa ole tunteja, niin sen perusteella yhdistämällä tämä 24 tuntia ja 0, tämä olisi tietenkin mahdollista, että ei tehdä ollenkaan työtä, käytetään kaikki 24 tuntia vapaa-aikaa, mutta silloin myöskään ei ansaita mitään, ja sitten periaatteessa tämä maan keskimääräinen tulos ja vetämällä suora viiva, niin saadaan ainakin karkeasti arvioitua, että minkälainen olisi tämmöinen, minkälaiset tuotantomahdollisuudet kussakin maassa on. Eli tämän perusteella Alankomaat on tässä vertailussa tämmöinen johtava maa siinä mielessä, että täällä nämä yhdistelmät hyödykemäärälle ja vapaa-ajalle on kaikkein suurimmat. Seuraavaksi tulee Yhdysvallat ja Etelä-Korea, ja sitten Turkki ja Meksiko, näissä tavallaan tämä tuotantomahdollisuudet on sitten heikommat. Eli mistä tämä nyt sitten tämä tämmöinen käyrän jyrkkyys johtuu, niin riippuu tietenkin siitä, kuinka edistynyttä teknologiaa näillä mailla on olemassa, mutta tietenkin vaikuttaa myöskin esimerkiksi ilmasto-olosuhteet ja näin poispäin, minkälaista maatalousmaata on olemassa. Eli tämmöiset maantiede vaikuttaa, mutta myöskin teknologia ja myöskin tietysti inhimillinen pääoma, koulutustaso ja näin poispäin, että mitä voidaan näillä resursseilla ja työajalla tuottaa. Eli tämän perusteella Alankomaissa työn tuottavuus on hyvin korkea ja sen takia myöskin nämä tuotantomahdollisuudet tai
valinta tämmöisen hyödykkeiden ja vapaa-ajan välillä, vaihtosuhde on erittäin korkea. Jos tämä sitten vielä yhdistetään tämmöiseen hyvinvointitarkasteluun, karkeasti tässä jälleen oppikirjasta otetussa kuviossa on sitten piirretty tämmöisiä samahyötykäyriä. Jos me ajateltaisiin tätä nyt tämmöisenä ikään kuin kuluttajan tämmöisenä kuluttajan valintatilanteena, että tämä ikään kuin tämä tuotantomahdollisuuksien joukko on tämmöinen budjettisuora, josta me voidaan valita, niin voidaan ajatella sitten, että koska alankomaalaiset on valinneet sen tietyn yhdistelmän vapaa-aikaa ja hyödykkeitä, se täytyy olla silloin tai oletettavasti se on silloin tämmöinen optimiratkaisu jollekin tietylle saman hyötykäyrälle, joten me ollaan tässä kuviossa hahmoteltu nyt sitten tämmöinen jonkinlainen sama hyötykäyrä, joka se voisi olla tavallaan, joka tukisi tätä havaintoa Alankomaille. Ja vastaavasti sitten Yhdysvalloille ja Etelä-Korealle ja Turkille ja Meksikolle. Eli tämmöisen hyvinvointitarkastelun perusteella vaikuttaisi, että tämmöinen taloudellinen hyvinvointi Alankomaissa on selkeästi korkeampi kuin näissä muissa vertailussa olevissa maissa. Ja sitten näistä viidestä maasta Meksikossa se on alhaisin. Eli päädytään tuolle kaikkein alhaisimmalle samaan hyötykäyrälle Meksikon tapauksessa. Ja korkein saman hyödyn taso saavutetaan Alankomaissa. No nämä saman hyötykäyrät tosin ei ole ihan yhtenevät siinä mielessä, että tuossa esimerkiksi Etelä-Korean ja Yhdysvaltojen tapauksessa noin saman hyötykäyrät on piirretty sitten, että ne hieman leikkaa toisiaan. Eli tässä voi tietysti olla myöskin preferensseissä eroja, että miten että siinä mielessä sitten ei ole ihan niin selkeää tuon Etelä-Korean ja Yhdysvaltojen tapauksessa, että kummassa hyvinvointi on sitten niin kuin todellisuudessa korkeampi, mutta oletettavasti kuitenkin Yhdysvalloissa. Ja tietenkin olipa ne preferenssit mitä hyvänsä, niin tuo tuotantomahdollisuuksien joukko on suurempi Yhdysvalloissa, että se, mistä voidaan valita, on tietysti suurempi. Eli tämä tavallaan myöskin havainnollistaa sitä, että myöskin tämä vapaa-aika on tärkeä kriteeri, kun arvioidaan taloudellista hyvinvointia, ei pelkästään se hyödykemäärä tai tulotaso tai bruttokansantuote, josta puhutaan kurssilla hieman myöhemmin. Et myöskin vapaa-aika on tärkeää ottaa huomioon. Ja oletettavasti myöskin, niin kuin tuossa Vogelin esityksessä, jonka näytin aiemmin, niin todennäköisesti teknologisen edistyksen ja taloudellisen hyvinvoinnin kasvun myötä, niin päivittäinen vapaa-aika tulee myöskin kasvamaan tähän samaan tyyliin kuin Alankomaissa. Erityisesti tietysti, jos siirrytään yhä enemmän automatisoituun teollisuusrobotteihin ynnä muuhun, niin se on myöskin tärkeää, että työtä riittäisi kaikille, että saadaan myöskin työaikaa sillä tavalla myöskin lyhyemmäksi, kuten Alankomaissa on tehty. Hyvä. Seuraavalla videolla sitten tarkastellaan, että miten tämmöinen esimerkiksi palkkatason nousu sit saattaakin johtaa sitten yllättäen työajan kasvuun. Puhutaan tulo- ja substituutiovaikutuksesta. Palataan asiaan sillä videolla. Moi moi.